она. Сейчас я у вас тут. Я там буду с вами. Сосна далекая я. Kirjan lukemista ja kaikkia sorkuääniä tai kuulomikkiä ei ole käytös. Kuten OBS sen sanoikin, niin pitää huonautuneita ei tänään, koska jouluaatto päivällä. Ja tämän kohtsilla mennä nukkumaan, joten nähdään huomenna ja hyvää joulua myös munkin puolesta. Moi!